elokuun 4. päivä 2021, kello 11:30. Iirantieltä Jyväskylästä matka alkaa kohti Suomen Turkua. Siellä olisi ratakymppi tarjolla tänä illalla. Siinä 8-9:30 maissa. Vähän riippuu, että juoksuttaako ne miehet ja naiset yhtä aikaa. Jarkko Järvenpääkin on lupautunut jänikseksi. En tiedä mitä viritelmiä sillä on tai muuta, mutta 32 minuutin aikatavoitetta. Lähdetään juoksemaan. Pitkä reissu, pitää jäädä hotelliin yöksi sinne juoksun jälkeen ja näin poispäin. Mutta onneksi on kesälomaa ja ei työt sen puolen rasita. Kuvailen tässä vähän videota tosiaan niin reissusta aikani kuluksi. Jyväskylän matkakeskus, kello on 1:15. Kävin tuossa lounalla Sokoksella ja aikaa kulutan. Tässä tätä juna lähtee vasta 10:50 tonne Turkuun, että pitkä päivä edessä. Pitää katsoa tätä olympialaisesta puhelimelta. Haluan niitä seurata, mutta pitkä päivä tosiaan edessä. No, lomalla on aikaa ja ei tässä nyt silleen valittamista. Kuvaillaan vähän tätä ympäristöä. Tuolla näkyy entinen lipun myynti, missä nykyään on japanilainen ravintola. Visit Jyväskylä Region. Täällä mainostetaan matkakeskuksessa turisteille Jyväskylä. Täällä on tätä Harju ulkoliikuntosali nimellä ja sitten tuo Jyväsjärveä kiertävä rantaraitti 13 kilometriä erikseen merkattu. Toki nyt on näitä keskustan kauppoja ja muita tuohon laitettu. Tällä tavalla yritetään houkutella turisteja täällä Jyväskylässä liikkumaan. En tiedä, korona-aikana paljon ollut matkustajia. Juna tulee Tampereella tai jossakin siellä suunnalla vaihtoa vielä. Jyväskylän asema jää sinne. Sarakuivisto vetää 1500 metriä. Toki on olympialaissa. Niin muuta kuin toivottelen oikein mukavaa ja viihtyisää matkaa junahenkilökunnan puolesta. Muistuttelen vielä, että junasta on ostettavissa noita maskeja ja käsidesiä ja 3 euron kappalehintaa, jos sulta semmoinen matkasta puuttuu. Ja junassa tosiaan edelleen voimassa tuo maskipakko, niin pidetään niitä maskeja kasvoilla koko tämän junamatkan ajan, paitsi sitten syödessä ja juodessa. 4.02.35 Sarakuiviston aika, uusi Suomen ennätys. Jee jee. 4.02. Kova aika, tosi kova. Maskin voi tarvittaessa ostaa konditoriilta. Pidättehän myös mahdollisuuksien mukaan etäisyyttä muihin matkustajiin matkan aikana sekä junan noustessanne ja junasta poistuessanne. Huomioittehan, että emme toistaiseksi myydy junassa. Oman istumapaikan voi varmistaa ostamalla lipun ennakkoon esimerkiksi verkkokaupasta, VR-matkan sovelluksesta tai lippuautomaatista. Kiitos yhteistyöstä. Vaihto Tampereella. Lähdetään
kolmosradalta vitosradalle sitten seuraavaksi ja matka jatkuu. Terve! Nyt ollaan Turussa Scandic, mikä Atrium hotellissa. Kello on 6, vähän vajaa 4 tuntia näin kisan aikaa. Perillä kuitenkin. Ja meni junamatka ihan ok hyvin tuossa puhelimen SIM-kortin. Mä laitoin väärin, niin piti käydä vielä DNA-liikkeessä uusi koodi hakemassa tai avaamassa se SIM-kortin lukitus, kun otin tän DNA-liittymän ja se otti viikko sitten käyttöön ja siinä oli se oletus oli eri, mikä mun vanhan puhelimen liittymän. Niin tämmönen pieni säätö tässä vaiheessa. Hotellihuone ja ajan kuluttamista pitäisi vähän vielä evästä hakea ja sitten vaan lähteä lompsuttelemaan tonne Turun Paavo Nurmen stadionille. Poista tuonne päin. Nyt on ilta 8 ja pikkuhiljaa tonne kentälle päin rupeaa valumaan. Mulla 10 tosiaan on vasta juoksu, että ilta kisa myöhäinen semmonen. Ei tässä muuta kuin palataan. Jokumena kuluttua. Iisa Haakio, Ulla-Vitto, Hieno kenttä. Aitaan olla viileitä ja tuulikin tyyntynyt. Tällainenkin Turussa on ollut Kalevan kisat 2013, missä mä juoksin kymppiä. Nyt on se raastokymppi. En tiedä, 2008-2009 jotakin oli, niin silloinkin olin mukana. On tällaista Paavo Nurmen Gamesin vitosia tullut juostua muutaman kertaa. Muun muassa Enkka täältä. Ennätys on täällä juostunut. Jarkko Järvenpää vetämänä. Ensimmäistä kertaa Jarkko Järvenpää saadaan kärkipaikan ottaa sitten Juuso Hakala. Hyvä, mutta ei kuvattu, mutta juostua tuli 31-41. En ollut kuin 4. vasta, mutta hyvin tuli. Tuomas Aho oli siinä, Keron Jukka. Sitten oli tämä että Juuso. Jarkko veti hyvin. Mitäs siinä oli Rasmus Krogeli, nuori kaveri. Jarkko kyllä temppasi tosi hyvin. Mieti oikeesti, sadasosalleen oli. Kiitoksia. Siinä niinku alle 3-2. Kaksikkaa päällä. Ei. Ja kyllä sä Kalevan kisoihin tuolla pääset. Aika varmaa. Se oli hyvä vuonna nyt mennä. Huhhuh. Se oli hyvä vuonna. Paljon sen lopulta teit? No oli kyllä mahtava juoksu. Eli Juuso vaan. Noinkin paljon varaa, että paljon säkin pystyis, jos sä vaan lähtisit. Joo, jos heti olisi alusta asti hakeen. Otas tätä väliaikoja. Viimeinen tonni tuli kuitenkin. Ainakin tähän. Joo. 2-5-4-3 pintaa. Laitteet sä pohjetta siinä välillä? En mä sano mitään. Etäkin sä sanot tässä 3 kilometriä? Joo. Eikö sieltä tunki joku kevään? Ai jää joku tunki väliin. Joo. Mä ajattelin, että tuntuu polveen tai johonkin. Ei. No kyllä sekin tuntuu polviin koko ajan. Että. Pitkä hyvä kiri sulle. Tuntui niin kevyen koko ajan, ettei ollut semmoista kuin maksimia. Sitä ei saa näkyä jo. Kalevan kisoihin mennään tänä vuonna ja mennään ensi vuonnakin, että ihan jees. Oliko Tuomaksella kulku? Hyvä kulku. Niin, sä oot kuulemma reinannut kova. Niin, kiitos. Sä oot sinä hyvin sinä edellä ja perässä vaan tuli. Tuo yllättävä. Siinä näkyy tulokset. 31.40.99.
Juuso Hakala oli ykkönen. Sitten oli Jukka Kero, Tuomas Aho, Miika, Sami, Rasmus, Joonas Hytönen. Ei ole Joonas Hytönen, se on joku toinen, mitä se keskeytti. Sitten Ossi Peltoniemi. Tuosta saisi vielä. Parannus Juusolle. Oli. Joo. Oli se maantien kymppimä, jossa 3.20 aikaisemmin. Okei. Okay. Yli minuutin parannus. Joo. Myöhäinen kello 23.06 päivitys. Tuolta on tultu tuota Paavo-Rumen stadionilta kämpille. Suihkussa käyty. Iltapalaa pitäisi syödä. Tää on vielä noin väliajat tosta. En tiedä kuinka tarkkoja nämä on, koska toi ei välttämättä toi Garmini vielä kerennyt luomaan sinne sitä rataa. Eli niin tarkkoja kierrosaika, mutta 3.16, 13.10, 13.09, 11, 11, 9, 10, jopa 254 viimeinen tonni, mutta kokonaismatka on 9990 metriä, eli 10 metriä vajaa tämän mukaan, mutta voihan se olla, että 3 minuuttia on tullut viimeinen tonni ja silti tuli pataan kärkijuoksijat. Mä olin 4. siinä sitten muutamia sekunteja perässä kavereita. Tässä siinä vähän treeniä päivitellä ja syödä ja koittaa rauhoittua nukkuvan menoon. Huomenna matka sitten Jyväskylään. Kello on 7 aamulla. Tuli kyllä huonosti nukuttua. Sen verran kone kävi kierroksella kisasta. Että ei tullut oikein uni, se oli vähän ennakkoarvattavassakin. Joo, käyn tässä puoli tuntia juoksemassa sitten sen aamupalalle ja lähden Jyväskylään.